tulee? No se ei. On se aika hyvin täällä. Taulut on mun terveiset. Ne on aika hyvät terveiset. Mutta mä en sinillä sano mitään erikoista. Niissä ei ole mitään erikoista sanomaa. Minulla ei ole mitään sanomaa. Siitä taiteilija, taidetti olisi ero nykyisyydestä. Nykyään pitää olla joku mainos sanoa, mutta aina pitää jotain mainosta, ideaa, ajatusta. Mulla ei ole mitään ajatusta, mitä mä tahdon näillä tuoda esiin. Että jokainen löytää omat, katselee niin kuin omaan itseensä taulujen avulla. Ja löytää sen, minkä hän itse löytää siitä. Et mä en anna en uskalla millään lailla sanoa, että se mitä minä olen ajatellut lainkaan tärkeää edes katsojalle. Nämä on vapaasti katsottavissa ja tulkittavissa.